Hey, we're Lost Society from Finland, and we're gonna see you in the GBOB World War Finals. If you like thrash, well, you're gonna like this. 1, 2, 3, Lost! All over you! Tuomaristo, millä tavalla tämä esitys teitä lämmitti? Onko Tijanba samalla mielellä? Tijanba on täysin samoin linjoilla. Mä voin sanoa, että Trashkene on niinku hyvässä mallissa näiden poikien käsissä. Ihan älytöntä taitoa, siis wow.